Heipä hei, mussut ja mussunmieliset Mulkesteinin pulkero. Euroksimotori 2 ja jätän taas renkinä homma. Nyt on niin pikkunen kuorma perässä, että voi että. Tuotahan vetäis vaikka City Goalla. Onneksi nuppikin on aika pikkainen. Tässä videossa on nyt se ero, että tallennan tämän 720p:nä, mutta 60 fps:llä, eli frameja on enemmän, mutta ruutu on pienempi. Sellainen testimielinen ränkylä tämä. Semmoista laite käyntiin ja käsijarru pois päältä. Ei muuta kuin lähdetään tien päälle. Vaihde päälle. Siis valot voisi pistää päälle. Sen verran on pimeä, että valot on varmaan ihan paikallansa. Oi oi, meinasin mennä liian lähellä. Se ei toivottavasti tule ketään. Mutta joo, ajellaan eteenpäin vaan rohkeasti. Lähinkään mennä saman tien väärään suuntaan. Sitten mä oikein mennä keskelle mennä. Ops. Kyllä, väärään suuntaan mä lähdin saman tien. Ops! Ei sinunkaan tuota pääsee kääntämään. Minäpä käännän ympäri tämän ja otanpa uudestaan tuo oikeaan suuntaan lähteminen sen jälkeen. Nyt jos kääntää liikenneympäristö oikeaan suuntaan ja pyyhkeet vois pistää päälle. Jee, saa kummasta tuota ajamista kun, tai näkemistä kun pyyhkeet päällä. Tässä on liikenneympyrä. Siellä on auto ja se kääntyy. Toi jäi tonne kauaksi toi toinen. Miksiköhän sekin jäi tonne pitkän matkan päähän kattelemaan. Me pistää pilkku päälle, niin tietää, että me tullaan täältä pois. Noin. Nyt voidaan pistää pyyhkiät pois päältä, kun ollaan tunnelissa. Ihan umpitunnelissa, niin täällä ei tarvitse valoja vielä päällä. Ei valoja, kun valot itseasiassa on katossa, mutta että vilkkua ei tarvitse pitää päällä. Päästään nyt Opeliksi menee hissukseen. Hyvin tämä kyllä värisee tämä ratti tähän telineeseen. Pitäisi pientä resonaatiota. Ops, väärä. Tuolta vaihti nopeasti tälle oikealle puolelle. Ops, ja saman tien takaisin. Hei, pyyhki. No, toinen pyyhki ja työro kuvaat satelle, että pyyhkiät ovat paikallansa. Nyt mä tullut yhtään katsoa näkyy, että mikäs tämä tämmönen, miksi mä nyt tuota kaistaa tullut tänne? Mikä tossa nyt oli idea? Sen mä tullut katsoa näkyy, mihin mä oon menossa, mistä on tulossa. Tuohon väliin ehtii, kun pistää vaan kaasulla ehdittiin siihen väliin. Missä nappulassa näin sen tuolta? Mangoja viedään Donbassiin. Nyt en kyllä enää muista, mistä me lähdettiin, mutta eipä se nyt itse asiassa hirveästi ole merkitystä sillä, että mistä lähdetään. Tuolta pistää vakkari päällä. Hirveästi väliä. Toi sade hellittää. Meitä ei niinkään kiinnosta, että mistä ollaan tulossa, vaan se, että minne ollaan meillä menossa, niin kuin elämässä yleensäkin. Niin enemmän kiinnostus kiinnostaa se, että mihin, mitä on edessä kuin mitä on takana. Eikä tuntuu, että tämä on kokin kiikkerä tämä kuljetelma, mutta enpä tiedä onko. Onko vai eikö ole? Löpöä meillä luultavasti on tarpeeksi. Ja. Bussi jarrutti sinne sopivasti. Ja varmaan jarruttaa että vähän itettömältä. Köselin kaljarekan perään. Köseli vai koseli, kun mitä tämän lausutaankaan, niin on ihan hyvä olutta. On se joskus tullut maistettua. Tämä on muuten
siinä on kiva tunnelma tämmöisessä ilta-ajossa. Tämmönen vähän rauhallisempi. Äsken satoi vettä. Harmitsi, että vesisade on loppu, koska itse tykkään kyllä vesisateesta. Ne on niin kuin oikeassakin elämässä. Se on minun mielestäni varsin mukavaa, kun lorottelee. Jos vaikka autossa istuu jostain syystä ja... No, auto on ehkä vähän huono esimerkki, mutta vaikka jossain kesämökillä, missä on... ei ole niin paljon eristeitä katossa, niin kuulee sen ropinaisen katon päällä, niin tämä on ihan mukavan kuulossa. Niin olettaa, että vesi ei tule sisään asti, mutta rauhoittavaa semmoista ropinaa. Mulla oli muuten mielessä joku asia. Niin, tänään tai eilen ostin alennukselta ton sen uusimman Call of Dutyn sen. Jaha. Täällä on hiljaisempi mutka täällä. Uusimman Call of Dutyn, sen mikä sen toiseen maailmansotaan sijoittava juttu, niin mulla on pelkästään pelejä varten varattu 900 gigan kiintolevy tai SSD. Ei kiintolevy, vaan SSD. Johon mä tallaan kaikki laitan kaikki pelit. Se on pelkästään pelejä varten tarjottu se levy. Niin eipähän ollut kuulkaas tilaa sille 95 gigan tai 95 gigaa vievälle kodille Call of Dutylle levyllä, vaan joutui lähteä vähän purkamishommiin ja poistamishommiin. Poistin muun muassa Dirt Rally sieltä, koska sitä en kovin paljon pelannut ja se ei oikein iskenyt muuhun. Ehkä mä se joskus vielä lataan uudestaan, mutta sen poistin, muutamia muitakin pelejä poistin sieltä. Tuossa pelattiin juuri tänään siis sunnuntai, en osaa sanoa mikä päivämäärä nyt on, mutta olisiko se 7. päivä 4. joskin sillä mitään merkitystä. Pelattiin Way Out niminen peli loppuun, niin sen kun poistin, niin sit sai just sen verran tilaa, että levyllä oli 96,5 gigaa vapaana ja se kodin vie 95 gigaa, eli gigan verran jäi tilaa pelilevylle, joten aika naftilla mennään. Sen varmaan joutuu jotain ruveta sitten karsimaan pois, jotain isompia pelejä mitä enää pelaa, mutta en tiedä. Mä tykkään pitää paljon pelejä yhtä aikaa siellä asennettuna, koska fiilikset vaihtelee. Välillä tekee mieli pelata jotain muuta peliä ja sit jos se löytyy sieltä, tai tekee mieli pelata tiettyä peliä, se on kiva, jos se löytyy sitten valmiina sieltä lähtee asentelemaan, varsinkin jos on, siinä on melkoinen rinteen setetty. On sitten kivempi, että jotain että lähtee sitten latailemaan gigatavujen arvosta, tai siis kokosta peliä uudestaan just siinä kohtaa, kun te voisitte jatkaa sitä peliä vähän sen. Niin, mutta. En tiedä sitten, uskaltaisinko lähteä markkinoille ostamaan uutta levyä siihen, vai luottaisiko siihen, että se... No itse sen kodin yksinpelikampanjahan nyt on, sen mä pelailen läpi siitä. Ei tule muuten videota siitä sanottu tässä kohtaa suoraan, koska... Opdalla. Koska tälle Lois Lurso YouTube-kanavalle niin en tee sotapeleistä videoita. Ehkä tulee tonne Tuskoparaati YouTube-kanavalle stream-tallenteita. En vielä osaa sanoa siitä. Mutta sitten kun on sen kampanjan pelannut läpi, siihen menee varmaan 6-8 tuntia veikkaisin sen yksinpelikampanjan pelaamisen. Läpipelaamisen jälkeen sen jälkeen voi poistaa se pelin ja ostaisi vähän vauhtia. Sitten on taas 95 gigaa tilaa vapaana. En tiedä, kyllä varmaan sitä monipeliäkin kokeilen, mutta kodien monipelit ei ole koskaan oikein, tai siis on koskaan. Joskus silloin, kun mä haluan pelaamaan monipelejä, niin se
Modern Warfare 2 oli ensimmäinen semmoinen, tai ensimmäinen, mutta siis pitkän tauon jälkeen semmoinen peli, mitä pelasin netissä. Sitä moninpeliä, mutta sen jälkeen ei ole kodin moninpelit kauheasti kiinnostanut, kun on hirveän pieniä kenttiä ja ADHD-meninkiä, mikä ei oikein se meikäläisen iskä, kuten näkee tästä rekan ajotyylissäkin, että rauhaisilla vaihteilla mennään ja pienillä kierroksilla ja hissukseen körötellään menemään. Katso vielä vähän ulkokamerasta välillä, mutta siinä menee juna. Jollain päästäänkö kääntämään tämän mutkan ilman, että tulee törmäyksellä. Hankala arvioida tätä tietä täältä, tai kuinka paljon pitää kääntää täältä ulkokamerasta. Mennään pikkasen leikkaa, niin melkein kaiteeseen. Tämä ohjaaminen on paljon vaikeampaa täältä. Mä en ymmärrä, miten ihmiset ajaa esimerkiksi ajopelejä, siis oikeat ajopelejä, ratilla. Oikeat ajopelejä. Lipäät ajopelejä ajaa ratilla täältä takakamerasta. Mennään toinen juna. Mä en pysty siihen, tähän takakameraan. Tästä ajetaan autoa. Pädillä mä voin tehdä takaa ajaa, mutta jos tuossa on ratti, niin se on pysytään sisäkameraan kaikkein paras. Tässä kohtaa voitkin painata kommenteissa, jos kiinnostaa, että ajatko itse, jos sinulla on ratti, niin ajatko takaa vai sisältä? Tai mistä kamerakulmasta yleensä ajat? Ajat autopelejä. Sen padin kanssa niin ajan aika... Padin kanssa menee oikeastaan kummatkin, sisäkamera tai ulkokamera, mutta mitä X-nä yksi, tai tommosen... Miten se vaatii suunnittelua tai semmoista niinku vähänkään tähtäilemistä se ajaminen, niin sitä enemmän sen tarvitsee kyllä sisäpuolelta, ei kun takapuolelta olla sen kuvan. Esimerkiksi toi jono perässä, missä vähän vauhtia. Esimerkiksi Wreckfestiin, niin siinä mä kyllä tykkään vielä ajaa takakamerasta. Takakamerassa sopii siihen paremmin. Tämä on tiukemman näköinen mutka, mutta en kyllä jarruta, kun mä luulen, että tällä vauhdilla selvitään tästä. Mersu hyytyy tähän mäkeen kuitenkin. Jaa, me täällä on muuten olla määrän päässä. Donbassi. Aha. Ylinopeusrike tuli sieltä. Tämähän olikin mukava rauhallinen. Rauhallinen ajan, nyt tulee kyllä sen verran tiukana näköinen mutka. Tässä on jo pakko jarruttaa aika reippaasti. Olisi kiva, kun tässä olisi vähän haasteellisempia teitä. Ja jossain kohtaa onkin vähän haasteellisempia, mutta olisi semmosia niinku spintars-tyyppisiä. Ei välttämättä niin mutasia, mutta tommosia kapeampia. Tai oikeastaan Pimetsi Drivein teitä. Siinä on semmosia metsäteitä sun muita. Joten kyllä vilkota, kun ketään ei enää tuu mistään. Tämä voisi tässä käydä ostaa ton kaupan. Ei kun ton tallin. No enpä käynyt ostamassa. Tänne pistetään tämä parkki. Tällä kertaa voisin itse asiassa ihan jopa peruuttaa sen sinne, minne te haluatte sen. On talon nurkalla. Ne pienten perävaunien peruuttaminen on nimittäin aika paljon hankalempaa kuin noiden isoja. Nämä kääntyy jotenkin niin yllättäen aina. Tuosta sassua tos. Joo. Pakki päälle. Oppista. Se ei ollutkaan vielä niin suorassa kuin mitä luulin. Siitä vielä vähän sen matkaa ja vähän se venkuttaa kyllä eri suuntiin tuo. No eikä muka mennyt. Pikkasen vielä, niin kyllä se siitä taipuu sinne.
No ei mennyt. Tää on pikkasen eteenpäin sitten sieltä. Nyt sitten ihan luotisuoraan taas, että se ei tule luotisuoraan menemään. Hop. No niin, sieltä löytyy. Perävaunu irti ja vaihe pois päältä, niin pimputtele tuo. Tämä ei tämmönen rauhallisempi, hitaampi ajelu. Pistäkää viestiä taas siihen suuntaan, miltä tämmönen maistuu. Ja me katsotaan sitten jotain seuraavissa osissa. Tässä on kurkkaa, niin mulla ei täällä ole konferenssin yleisessä videossa sen Macin, mutta sitä ei täällä enää ole. Mikä hitto on se hävi? Tää konferenssi varmaan uudestaan joskus, tai en tiedä. Tämä on tämmönen video. Kiitoksia ja heipi.